Tervepä kaikille, minä olen Minekossu, minä teen videoita YouTubeen. Esimerkiksi aloitan tässä Happy Wheelsillä, teen myös Minecraftista ja teen myös vaikkapa SCPstä ja muista joistain peleistä, mitä nyt sattuukaan eteen tulemaan. Ja ehdotelkaa pelejä, kaikkia en voi toteuttaa, mutta joitakin voin ja näin poispäin. Ja aloitetaan tästä nyt tää mun eka video, niin aloitetaan tää käyntiin pelaamalla Happy Wheelsia ja otetaan tästä ensimmäinen taso nimeltä Good Luck. Lucky. Otetaan tästä tuo. Ja. Ei tuolla on siis maali. Okei. Oon pelannut. Niin. Hop. Aha. Jahas. Tää pitää rakentaa. Ei melkein. Vielä kerran koittaa, sit vaihtaa taas. Ui. Oho, painavan. On myös vääriä nappeja. Vedettiin sitten tuha taso ihan läpi. Niin laki. Olisiko? En tiedä mitä on FR tarkoittaa, mutta no niin, lähdetään. Jaa, ammuttiin siis heti alas. Anteeksi toi mun hiiri, se jäi vahingosta, mutta vielä kerran koittaa. Äkkiä vaan tästä. Ei. Ball drop. Artaan. Okei, eli ja paha. Ihan täysin tämmönen. Tapadapadapadaa. Mitäköhän hienoa äsken nyt sit oli, mutta. Tosiaankin. Eka video. Tuntuu ihan hyvältä. Jos saan tän vain tubeen. Kyllä mä tän saan. Amnesia en pelaa vielä. Ootan sitä Amnesia 2, kun sehän saapuu. En ihan tiedä vielä, mutta kyllä tällä vuodella pitäisi saapua. Sitten sitä alan pelaamaan ensiksi läpi ja sitten varmaan jotain custom-mappeja, mitä siihen nyt kuuluu. En halua ostaa Amnesiaa tuolta Normi Amnesia Steamista. Oho, anteeksi. Jep. Oottakas, mä palaan ihan pian. Mä katkaisen vähän. Terve, palasin tosiaan ja todellakin nyt piti käydä vaan tuolta oikein pari juttua, niin aloitetaan vaikka Cannonballilla. Seuraavaksi. Jahas, mitäs tässä pitää tehdä? Ok.
Se oli sitten semmonen. Taas on tää mikki muu ei oo vissiin mikään paras. En oo kyllä vielä kuule, mutta ainakin tietääkseni se ei oo mikään paras. What the fuck? Nyt kyllä. Takas pikkasen Evan. Happy Wheels. Mikäs tämä on? Okei. Hey guys. My 2 levels here and in this level you will learn about me and of course you can make some fun. Okay. Okay. Aha, mikäs nyt saatiin jo niin? Okay. Look dad, a star. I don't care. I had you dad. I don't care. Okay. Seuraava Axitrov ei. Kiitos. Survival test. Viitonen. Okei. Jahas. Mitäköhän nyt? Survival vissinkin. Survival kyllä. Survival. Niin. Vaan eteenpäin. Anteeksi, tää mun hiiri taas. Mulla käy aika useasti tommonen failure, mä jätän ton hiiren tohon. Nyt kuulee kuva eteen. Mutta tää on mun tosiaankin eka video tällä hetkellä. Lisää tulee. Kohta varmaan lopettelen, en ihan vielä kohta. Okei, mä en jaksa tätä. Kokeillaan tota Axitropia. Okei. No. Olisiko jet eka sitten kädet? Okei. Eliäks. Tosiaankin joo. Mulla ei ole tällä hetkellä melkein mitään pelejä, mulla on vaan Plants vs Zombies, SCP, Minecraft ja Happy Wheels. Ei mulla oikein, no mulla toi Zombie Souls, mutta siinä ei hirveästi pelaajia näy olevan, niin sitä tuskin tulee lähes yhtään. Mutta joo, todellakin eka jakso, seuraava tulossa jossain vaihteessa huomenna, en tiedä vielä koska, mutta pelataan tässä nyt vielä varmaan kaksi läpi ja sitten mä lopettelen. Wheels first level. Okei. Mennään itekin tonne. Eikö myö mahuta? Eikö myö mahuta? Ja bubi. Kokeillaan tätä. Jee. Jahas. Ukko tuskin on enää hengissä tämän jälkeen. Ihan hieno. Ihan hieno joo. Geman Let's Play. Okei. Anteeksi. Sortfärt. Fort. Jap. Oota. Jungle Chatter. Vaihtaa tähän mummoon. Jee. Mitäs
Helkkari. Shut your face, Pavel. Jee! Oh! Tänne ne. Eikä mä painan vahingosta sieltä. Oota. Tästä. Okei, no. Tämä video oli tässä. Kiitos kun katsoit. Tilatkaa, tykätkää, subatkaa, siis tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa. Ja niin poispäin. Minä olen Minä Kossu. Ensimmäinen video oli tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Nähdään sitten ensi videossa. Moro!